Okei, mikä sun nimi? Elikkä Jenni. Elikkä Jenni. Juu. Sitten se on 92. Ja biisi on Neiti Groove. Joo. Niin. Okei. Pitää laulaa ja saa vihellä. Käyttäytyy, oudosti tuo nainen näyttäytyy, vain kauneimmillaan juhlimaan. Muita kutsuu illoin tanssimaan, ja silloin kunnes valot räjähtää. Hän on neiti Groove, juttuun takertuu. Hän on neiti Groove, joukkaan sekoituu. Hän on neiti Groove, lattialle tuu. Hän kuiskaa ja muu unohtuu. Kiitti. Niin, hyvä. Selja ei onnistunut tällä kertaa, kiitos. Samoin Emma, nyt jäi väliin. Mutta tulisitko Jenni huomenna uudestaan? Tulisi. Kiitos. Jännitikö sua paljon? No jonkun verran. Mä koitin ajatella, että nyt ei ole jännittämisen paikka, että nyt täytyy niinku eliminoida kaikki ja koittaa vaan olla se mitä on ehkä. Miten sä arvioisit omaa suoritustasi? No ainahan on parantamisen varaa, mutta siihen nähdään, että odottamisaika oli aika paljon ja äänikin ehti siinä moneen kertaan mennä vähän huonommaksi, niin siihen nähdään ihan hyvin. Aiotko sä niinku bändiin asti päästä? No, mikä ettei, mutta tässä on vielä pitkä taival siihen, että katsellaan. Mitäs, jos sä pääset tähän Popstars-bändiin, niin mitäs Kuopioon jää semmoista, mitä sä kaipaat? No Kuopio ei periaatteessa jää muuta kuin perhe, mutta perhe säilyy täällä, että se nyt ei ole välttämättä se yhteisaika ollut muutenkaan tähän asti niin runsasta, että ei se nyt haittaisi. Ja poikaystävä tietenkin, mutta hän tietää mikä mulle on parasta ja sitten välivuosi on sinne jää, mutta välivuoden luultavasti viettäisi Helsingissä muutenkin tai ulkomailla. Eli sä skippaat poikaystävän pop-tähteiden tieltä? No, jos se sitä tarkoittaa, niin käytännössä. Okei, minkälaista musiikista pidät? Popmusiikista. Tarkemmin, kerro jotain. Elikkä bändejä, mitä nyt on Destiny's Child ja Alicia Keys ja aika paljon menee ulkomaille, mutta Suomessakin on ruvennut pikkuhiljaa tulemaan ihan hyvän kuuluisia bändejä. Onko se kauhean kiltti tyttö? Se, että miten määrittelee sen kiltin, niin kyllä mä oon hyvin tunnollinen ja hoidan hommani, mutta sitten Miten sä jos se on vapaa-aikaa? kilttiä, niin kyllä. No, lähinnä tanssin ja urheilen ja muutenkin on niinku tämmöistä taiteellista suuntaa ollut hakemassa ja teen kaikkea muuta mukavaa. Piirustuksia ja... Joo. Kovasti taiteen. Mites bailaaminen ja tollanen sujuu? Joo, siis se on tietysti... Sehän kuuluu siihen luonnollisesti. All right. Mitä sä meille esittäisit? TikTok, lopeta. Okei, lopeta. All right. Ole hyvä. Hei lopeta, et saa mä susta välittämään. Sun pitäis se jo ymmärtää. Siis lopeta ja me etsi joku muu, joka susta vois kiinnostuu. Taju sua en, oot kummallinen. Et taju mennä kun kuljen pois. Käännän ja näen, et paikalles jäät. Miks et sä pysty ymmärtämään? Miks et sä pysty käsittämään? En tahdo sua mun elämään. Hei lopeta ja me etsi joku muu, joka susta vois kiinnostua. Siis lopeta. Kiitti. Kiitos. Mitä te ootte mieltä? No, vähän niinku... Menisikö sä hetkeksi istua tuonne? Me halutaan vähän keskustella. Istu siihen johonkin tuolille. No jonkunlaista asennetta. Siinä on joku hyvä asenne tällainen, mutta onko se niin kuin toi ääni niin Se on tietysti niin aika normaalia. Tää oli niin kauhean tämmönen valmisteltu esitys. Nyt ei ollut semmoista, ei jotain luonnosta ja nyt kauhean kreisiä tullut. On vähän kiltin puolella niin tää meidän tarkoitukseen.
etkö sä tule kontrolloida sitä, mutta mitä sitten, jos on ryhmää, niin pystyykö se niin elääkin siinä millään tavoin? Niin, ehkä me katsotaan sitä. Oli kuitenkin töitä tehty niin kuin aika hyvin. Niin. Aivan. Okei. Se mitä me mietittiin tässä tälle ja tää aikalisä otettiin tässä ja kelattiin, että mitä sun oikein pitäisi tehdä. Ja Mitä sä itse oot mieltä? Mitä sä itse oot mieltä tuosta esityksestä? Mitä meidän pitäisi tehdä sun kanssa? Mua on jännittänyt pikkasen, mun täytyy myöntää. Mutta Jännittikö sun enemmän kuin eilen? kyllä, ehdottomasti. Minkä takia? Niin kuin aikaisemmin oli puhetta, niin kilpailu kovenee. Ja muutenkin tuo odottaminen on ollut ihan liian pitkä Joo, aika. se on niin kyllä homma. Mutta joudut odottaa vähän lisää vielä. Katsellaan iltapäivällä vielä lisää. Elikkä kyllä. Kyllä. Kiitos.